Melko kuri random fragi. Vittu kenen Aggo Garbage yrittää vittu pilaa hyvän rauhiksen aseen vittu jollakin Agokilla saa. Oikeesti kuka vittu on niin tyhmä, että käyttää Agokkia? Mitä vittu tuollaiset tilpit saatana? Mä en saa tässä mitään niinku, mä yritän vetää jotain challengeja, tässä ei tuu yhtään mitään. Mä yritän vetää ilppiä perseeseen, ei tuu yhtään mitään. Sissala Stinger. No niin! Mitä vittua? Kuinka sanokaa miten vesipyssy vois pongia koko vitun lippaa? Ammuit ohi vaan. Joo, en ampunut ohi, jos se niinku sit ponges. Ammuit ohi. Ammuit ohi piste. Ei vittu voi olla totta. Tai sitten kun mulla oli noitten vittu rappusten yläpuolella, niin tää vittuhan olisi olla fallbang. Ei vittu oikeesti. Se oli just vitun ilppi! Ilppi, saatana! Kato, sillä on kaikki A.